Nyt se lähti. Päivä kolme. Me ollaan Vingvellirin kansallispuistossa, paikassa, missä Euraasian ja Pohjois-Amerikan mannerlaatat erkanevat jatkuvasti toisistaan. Ja täällä on pidetty kokoontumisia, tehty lakia, vietetty isoja turnajaisia ja painittu aina 900-luvulta lähtien 1700-luvun lopulle. Eli tämä on ollut todella tärkeä koko Islannin keskipiste kerran vuodessa viettää tämmöisiä juhlia ja päättää Islannin yhteistä asioista. Me ollaan tulossa Fridheimarin kasvihuoneelta, missä viljellään tomaatteja tällä geotermisellä energialla ympäri vuoden, ja he ovat tehneet siitä tosi ison bisneksen. Ovat Islannin toiseksi suurin tomaatin tuottaja. Pidätti 20% heidän tomaateistaan on se, mitä islantilaiset täällä syö. Mm. Ja heidän erikoisuutensa on, että heillä on siellä kasvihuoneessa ravintola, missä syödään niiden tomaatin taimien keskellä. Joo, se oli todella viehättävä. Hyvä, erittäin hyvä palvelu. Sitä me ollaan mietitty Niina sun kanssa, eikö vaan, että näillä kahdella maanviljelijäyrityksellä on ollut äärimmäisen hyvä palvelukonsepti. Joo, ja ne ottavat niin kuin asiakkaan henkilönä, persoonana vastaan ja samoin tuovat itsensä persoonana, eli yrittäjä tuodaan niin kuin vahvasti esille siellä, että kuka on sen yrityksen takana. Joo, ja sitten se historia, eli ne tarinat, miten se perhe on sinne tullut, tai jos on vuosisatoja jo tehty sitä työtä, niin siellä on vanhoja valokuvia tehty seinillä, kerrottu sitä tarinaa hyvin sillä lailla lempeästi ja kauniisti. Että tuntuu niin kuin menisi toisen kotiin. Kyllä. Kunnioittaa ja arvostaa sitä työtä, mitä siellä tehdään. Joo, juuri näin. Ja se tosiaan nyt se molemmissa paikoissa miljö on, se ravintolamiljö on tuotu niin kuin siihen toiminnan ytimeen, eli ollaan niin kuin lähellä sitä ruoan tuottamista. Joo. Joo, ja sitten erittäin kielitaitoiset ihmiset ottamassa vastaan, on ne sitten omistajia tai työntekijöitä, heti ovella. Kyllä. Ja sellaisia pieniä kivoja juttuja, jotka tekee sen, että meitä on ajateltu, meillä on laittu valmiiksi. Ja kyllä, sitten aina ihania maistiaisia, ja sitten niitä voi ostaa mukaan se, jos haluaa. Kyllä, eli se on mietitty niin kuin sieltä nettisivulta asti se palvelumuotoilu, että miten se tehdään, ja kaikki on linjassa keskenään. Joo. Kyllä, suosittelemme. Joo, me laitetaan tuonne Facebookiin ja Instagramiin lisää tietoja näistä, ja me ollaan haastateltu aika montaa ihmistä, ja pidetään siellä semmoista videoblogia. Mutta nämä terveiset täältä, ja me jatketaan tänne tutustumista tänne mannerlaattojen väliseen maailmaan. Näihin kuviin, näihin tunnelmiin.